Very good evening, dearest friends. Ja oikein hyvää iltaa taas, rakkaat ystävät. And welcome to today's mystery meditation. Ja sydämellisesti tervetuloa tämän iltaisen mysteerimietiskelyyn. So why I am calling this mystery meditation is that we are going to have a communion. Ja miksi kutsun sitä mysteeri mietiskelyksi on se, että tällä kerralla otamme osaa tuohon ehtoolliseen. Maybe we talk such a little bit about that. Ehkä puhumme hetken aikaa siitä. This kind of meditation ritual is about it's up to us that if it becomes real, of course it is always up to us, but especially when we talk about communion. On siis kiinni meistä itsestämme, tuleeko tästä todellista, ja se erityisesti tässä tällaisessa mietiskelyssä, jossa otamme ehtoollisen. And we are doing that ceremony by ourselves. Teemme tuon seremonian itse. You will have instructions on the screen. Näytöllä on ohje. Or this sentence, what we are going to say. Taikka tuo lause, jonka sanomme. And this is about aligning with this sacred approach with Christ and with everything what is beyond this world. Eli olemme yhteydessä taikka lähestymme Kristusta ja kaikkeen siihen, mikä on tämän maailman toisella puolella. And we talk about the kingdom of God. Ja puhumme Jumalan valtakunnasta. In one sense, this might be understood, mystical. Toisaalta voimme ajatella, että tämä ymmärretään mystiseksi. But I want to really underline that this is the way that Christ himself taught his disciples. Ja haluan siitä sen tähden alleviivata, että tämä on se, millä lailla Kristus opetti oppilaitaan. And he himself was showing that kind of mystery work. And hän itsessään opetti tällaisen mysteerityön. When I'm saying mystery, mystery, I am relating that to with the life of the soul. Kun puhun mysteeristä, niin yhdistän sen sieluelämään. Mystical is this phenomenon which is when we use our emotional body and we have this kind of feeling based contact. Kun me puhumme mystisestä, niin silloin meillä on tämmöinen tunteenpohjainen yhteys. But when we talk about mystery, it's about that how we will bring the soul life or real contact into our physical life. Ja sitten kun puhumme mysteeristä, niin se on se, jossa tuomme sieluelämän tälle fyysiselle tasolle. So try to really give your best in that sense that give the context into the form. Pyri siihen, että tuot sisällön tähän muotoon. Otherwise it is stupid thing that we do if we are not bringing our contact with the soul, with the Christ, and thus affecting those etheric devas, which are then able to build light within the etheric field.
Ja kun me pystymme tuomaan sielukosketuksen tähän fyysisyyteen, niin teeva-olennot pystyvät kantamaan tai ylläpitämään sitten valoa eteerisellä tasolla. And that is the purpose of any real occult work, is to bring on the most densest plane, etheric plane, the real contact. Ja se on se tarkoitus kaikessa okkultisessa työssä, että tuodaan mahdollisimman lähelle tätä fyysistä tasoa. I think now we have been talking enough, and so you can use wine or some other liquid juice or so, and then to have a little piece of bread. I think that very few of us have unleavened bread, but if you have, that is very good. Eli pieni palanen leipää ja maali ehtoollisviiniä taikka jotain muuta juomaa vettä. But the wine is the symbol of the blood of Christ. Mutta tuo viini on Kristuksen veren symboli. So maybe we will now go into our work in that sense to tuning in. This day is Monday, Thursday. Tämä on kiirastorstai, and this is relating us to the Easter mysteries. This is very mysterious time when we talk about Easter. Ja tämä kiirastorstai yhdistää meidät pääsiäisen mysteereihin. The name is thought to be a Middle English derivation taken from a Latin anthem. Tämän nimen uskotaan olevan keski-englanninkielinen johdannainen latinalaisesta hymnistä. Sung in Roman Catholic churches on Thursdays, Easter Thursday, Mandatum Novum Tu Vobis, a new commandment I give to you. Eli siitä hymnistä, joka lauletaan roomalaiskatolisissa kirkoissa, kiirastorstaina mandatum novum tu vobis, uusi käsky, jonka minä annan teille. So let us align with this Thursday, which is really the beginning of those gospels about Easter. Ja toisaalta voimme ajatella, että tämä on se aloitus näille evankeliumille, jotka liittyvät pääsiäiseen.
As we have been talking already, that when we think about energetically that we are having the sun in Aries and this strong resurrecting energy which is pouring through Aries is kind of working against what is now going on in the psyche of Christianity. Kuten olemme puhuneet, että oinaan energia on niin paljon ylös nostava, että se käy ikään kuin vastapäivään se, mikä on menossa kristikunnassa. But yet it is the collective moving together, mutta kuitenkin se on tuollainen kollektiivinen yhteinen liike, jota seuraamme. So that's why let us align with Christianity and what is again this yearly festival which is celebrated in Christian community. Virittäydymme kuitenkin siihen, mikä on kristikunnassa menossa ja tämä vuosittainen pääsiäisjuhla. So what this Maundy Thursday is symbolizing? Mitä tämä kirjastorstai sitten symboloi? It is a solemn day observed by Christians worldwide. Se on torstai, jota kristityssä maailmassa seurataan laajasti, which holds great significance in the Christian calendar, mikä on hyvin merkityksellinen kristillisessä kalenterissa. It is a day that commemorates Jesus Christ's last supper with his disciples. Se on päivä, jossa muistellaan Jeesus Kristuksen viimeistä ehtoollista opetuslastensa kanssa. And reminds us of the importance of humility, selflessness and service to others. Ja se muistuttaa meitä nöyryydestä, epäitsekkyydestä ja muiden palvelemisen tärkeydestä. Ponder on these, pohdin niitä. We remember that Hercules is failing in the labor of in the labor related to Aries. Muistamme, että Hercules ei onnistu tässä omassa työssään oinaassa. That's why this whole idea of serving is something what is difficult for us humans when we are under the Mars. Kun olemme Marsin alaisia, meille ihmisille on vaikeata tuo palveleminen. But yet behind the higher Aries, there is this great purpose aligning with serving and serving for the greater whole. Ja oinaan takana on tuo korkea energia, joka itse asiassa vie meitä palvelemaan hyvin korkealla tasolla. When we think about the story of Virgin Mary, kun ajattelemme neitsyt Marian tarinaa. On that day the bells are
sounding in churches. And especially there is one Gloria in Excelsis Deo, the Mass, when the bells are really sounding, and these bells are calling the angels, the presence. Ja nuo kellot, jotka soivat kirkoissa ja varsinkin tässä Jumalan kunnioituksen messussa, nämä kellot todella soivat. And if you have any bells, you can ring your bells there at home. Ja jos sinulla on kelloja, voit soittaa todella niitä. And we call upon the angels ja kutsumme enkeleitä. When we think about these Easter times, we have to be really thinking about this. What kinds of forces are now involved? Kun puhumme pääsiäisen ajasta, niin meidän tulee miettiä, minkälaisista voimista on kyse. There are these two worlds against each other. On kaksi maailmaa, jotka on toisiaan vastakkain. Of course, we can say that it is always so when we are on physical plane. Tietysti voimme sanoa, että se näin on aina, kun olemme fyysisellä tasolla. But the Easter is, when we think about this yearly rhythmic times, the Easter is the time when this manifested fight is happening in our spiritual calendar. Kun ajattelemme tätä vuosittaista rytmiä
henkistä kalenteria, niin erityisesti juuri pääsiäisen aikana on se, milloin tapahtuu näiden kahden maailman yhteenotto. So, what Tibetan is saying, mitä sitten tiibettiläinen sanoo? Let us listen Master DK's words. Ja kuulkaamme hetken aikaa mestari DK:n ajatuksia. This is coming from the Destiny and Nations. Ja tämä tulee kirjasta Destiny of Nations. It is significant that two important episodes are related in the final part of the gospel story. On merkittävää, että evankeliumin tarina viimeisessä osassa liittyy kaksi tärkeää episodia. One preceding and one following immediately after the apparent death of the Christ. Yksi edeltää ja toinen heti Kristuksen näennäisen kuoleman jälkeen. They are. Ne ovat. The story of the upper chamber to which the man carrying the water pot and typifying Aquarius led the disciples. Tarina yläkammiosta, johon vesiastaja kantaa mies ja tyypillinen vesimies johtaa opetuslapset. You remember that when Christ died, he was asking his disciples to go into the upper chamber and meditate so long before the one that he is going to send and Father's is sending is coming, which means the Holy Spirit in Pentecost. Kristus pyytää oppilaitaan, kun hän kuolee, tai juuri ennen kuolemansa, että oppilaat menevät yläkammioon ja odottavat siellä niin kauan, ennen kuin tulee se, joka on lähetetty isän taholta ja hänen taholtaan, eli helluntain tapahtuma. And in which the first communion service was held, ja jossa pidettiin ensimmäinen ehtoollinen, participated in by all, johon kaikki osallistuivat. And foretelling that great relationship which will distinguish humanity in the coming age after the tests of the Piscean age. Ja joka ennusti sen suuren suhteen, joka erottaa ihmiskunnan tulevalla aikakaudella kalojen aikakauden testien jälkeen. Such communion service has never yet been held. Sellaista ehtoollispalvelusta ei ole vielä koskaan pidetty. But the new age will see it take place, mutta uusi aika näkee sen tapahtuvan. The story of the upper chamber in which the disciples met, tarina yläkammiosta, jossa opetuslapset tapasivat, and arrived at a true recognition of the risen Christ, ja saavuttivat todellisen ylösnouseen Kristuksen tunnistamisen. And at a perfect and complete understanding of each other in spite of the symbolic diversity of tongues. Ja täydellisen ymmärryksen toisistaan huolimatta symbolisesti kielten moninaisuudesta. They had a touch of a prevision. Heille tuli ripaus, kosketus, ennakkonäkemistä, a prophetic insight, profeetallista ymmärrystä. And foresaw a little of the wonder of the Aquarian's age. Ja he näkivät hieman vesimiehen aikakauden ihmeestä. So, this that we are now going to have this Holy Communion. Make sure that you really take in these words. Kun me suoritamme tuon ehtoollisen, niin varmista, että varmasti ajattelet näitä sanoja. Master DK is referring to that communion with the Christ. Mestari DK kertoo ihmiskunnan yhteydestä, tuosta ehtoollisesta. The visions in men's minds today is that of the Aquarian age, even if they recognize it not.
ihmisten mielessä nykyään on oleva visio vesimiehen aikakaudesta, vaikka he eivät sitä tunnistaisikaan. The future will see right relationships, true communion. Tulevaisuus tulee näkemään oikeat suhteet ja todellisen ykseyden. A sharing of all things, kaiken jakamisen. Wine, the blood, viinin, veren, the life and bread, elämän ja leivän. Economic satisfaction, taloudellisen tyytyväisyyden. And goodwill, ja hyvän tahdon. We have also a picture of the future of humanity. Meillä on myös kuva ihmiskunnan tulevaisuudesta. When all nations are united in complete understanding. Kun kaikki kansat yhdistyvät täydellisessä ymmärryksessä. And the diversity of languages. Ja kielten moninaisuudessa. Symbolic of differing traditions. Joka symboloi erilaisia perinteitä, cultures, civilizations, kulttuureja, sivilisaatioita, and point of view ja näkökulmia. But will provide no barriers to right human relations, mutta eivät muodosta estettä oikeille ihmissuhteille. At the center of each of these pictures is to be found the Christ. Jokaisen kuvan keskellä on Kristus. Thus the expressed aims and efforts of the United Nations will be eventually brought to fruition. Siten yhdistyneiden kansakuntien ilmaisemat tavoitteet ja ponnistelut saadaan lopulta toteutumaan. And a new Church of God gathered out of all religions and spiritual groups. Ja niin Jumalan kirkko, joka on koottu kaikista uskonnoista ja henkisistä ryhmistä, will unitedly bring to an end the great heresy of separateness, tekee yhtenäisesti lopun erillisyyden suuren harhaopin. Love, unity and the risen Christ will be present. Rakkaus, ykseys ja ylösnousut Kristus ovat läsnä. And he will demonstrate to us the perfect life. Ja hän tulee osoittamaan meille täydellisen elämän.
When we contemplate upon the Holy Communion, it is said that it is so-called Eucharist, Eucharists. Kun puhumme ehtoollisesta, niin sitä puhutaan eukaristina, as a sacrament, taikka sakramenttina. And what does that mean? A sacrament is a Christian rite recognized as a particular importance and significance. Sakramentti on kristillinen riitti, joka tunnustetaan erityisen tärkeäksi ja merkitykselliseksi. There are various views on the existence and meaning of such rites. On olemassa erilaisia näkemyksiä tällaisten riittien olemassaolosta ja merkityksestä. An outward sign of an inward grace, ulkoinen merkki sisäisestä armosta, that has been instituted by Jesus Christ himself, jonka itse Jeesus Kristus on asettanut. Sacraments signify God's grace in a way that it is outwardly observable to the participants. Sakramentti merkitsee Jumalan armoa tavalla, jonka osallistujat voivat ulospäin havaita. Well, we were talking about the mystery, ja me puhumme mysteeristä. That is some line of sacred activities which are able to manifest that what is within. Ja tuo pyhä manifestaatio taikka mysteerityö saattaa aikaan sen, mikä on sisäisyydessä ulkoiselle tasolle. The term Eucharist originates from the Greek word Eucharistia, meaning thanksgiving. Termi eukaristi tulee kreikan sanasta eukaristia, joka tarkoittaa kiitospäivää. In the celebration of the Eucharist, bread and wine become the body and blood of Christ. Eukaristia, eukaristin viettämistä, leivästä ja viinistä tulee Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri. Through the power of the Holy Spirit and the instrumentality of the priest, pyhän hengen voimalla ja papin välineellä. That is the church tradition. Ja tämä on kirkon traditio. But we are thinking about that we are the disciples of the Christ, ja me ajattelemme, että me olemme Kristuksen oppilaita, and thus we can have the communion done by ourselves, että me voimme pitää ehtoollisen ja itse pitää sen tai tehdä sen. On the first day of unleavened bread, happamattoman leivän juhlan ensimmäisenä päivänä, when the Passover lamb is sacrificed, his disciples said to him, jolloin oli tapana teurastaa pääsiäislammas. Oppilaat kysyvät Jeesukselta, where do you want to us to go and make the preparations for you to eat the Passover? Missä tahdot syödä pääsiäisateriaan? Minne menemme valmistamaan sen? So he sent two of his disciples saying to them. Ja niin hän lähetti matkaan kaksi opetuslastaan ja sanoi. Go into the city and a man carrying a jar of water will meet you. Follow him. Menkää kaupunkiin, teitä vastaan tulee siellä mies, joka kantaa vesiruukkua. Seuratkaa häntä. And whenever he wherever he enters, say to the owner of the house,
Ja minne hän menee, sano siellä talon isännälle näin. The teacher asks, where is my guest room where I may eat the Passover with my disciples? Opettaja kysyy, missä on häntä varten huone, jossa hän voi syödä pääsiäisaterian opetuslastensa kanssa. He will show you a large room upstairs, furnished and ready. Isäntä osoittaa teille yläkerrasta suuren huoneen, jossa on kaikki valmiiksi järjestettynä. Make preparations for us there. Valmista sinne meille ateria. So the disciples set out and went to the city. Ja niin opetuslapset lähtivät matkaan ja tulivat kaupunkiin. And found everything as he had told them. Ja kävi niin kuin hän oli heille sanonut. And they prepared the Passover meal. Ja niin he valmistivat pääsiäisaterian. When it was evening, he came with the 12. Illan tultua. Hän saapui sinne 12 opetuslapsensa kanssa. And when they had taken their places and were eating, he said, kun he olivat asettuneet aterioimaan, hän sanoi. Truly, I tell you, one of you will betray me. One who is eating with me. Totisesti, yksi teistä kavaltaa minut. Hän, joka syö minun kanssani. They began to be distressed and to say to him one after another, surely not I. Opetuslapset järkyttyivät ja alkoivat yksi toisensa jälkeen sanoa, en kai minä. He said to them, it is one of the 12. Hän sanoi, se on yksi teistä 12. One who is dipping bread into the bowl with me. Yksi, joka syö samasta vadista kuin minä. For the Son of Man goes as it is written of him. Ihmisen poika lähtee juuri niin kuin on kirjoituksissa hänestä sanotaan. But woe to that one by whom the Son of Man is betrayed. Mutta voi sitä, josta tulee ihmisen pojan kavaltaja. It would have been better for that one not to have been born. Sille ihmiselle olisi parempi, ettei hän olisi syntynytkään.
Christ faced this last attack and emerged victorious, thus guaranteeing to us our ultimate victory. Kristus kohtasi nämä viimeiset hyökkäykset ja nousi voittajaksi, mikä takaa meille lopullisen voittomme. The devil approached Christ when the 40 days of solitary communion were over. Paholainen lähestyi Kristusta, kun yksinäisen ehtoollisen 40 päivää oli ohi. We are not told what Christ did in those 40 days. Meille ei kerrota, mitä Kristus teki noiden 40 päivän aikana. No account is given to us of his thought and determinations. Hänen ajattelustaan tai päättäväisyydestään meille ei oteta. Meille ei kerrota mitään. His realizations and consecration at that time. Hänen oivalluksistaan tai hänen vihkiytymisestään tuolloin. Alone he faced the future. Yksin hän kohtasi tulevaisuuden. And at the end, ja lopulta, encountered the tests which released him from the power of his human nature. Ja lopulta voitti koetukset, joilla hän vapautti oman ihmisluontonsa. Let us start to prepare for our communion. Me alamme valmistautua tuohon ehtoolliseen aligning with the Christ ja virittäytyen Kristukseen. In the silence of your heart, you can invoke the Holy Spirit. Sydämesi hiljaisuudessa voit kutsua Pyhää Henkeä.
And let us turn towards the living Christ. Kääntykäämme kohti elävää Kristusta. Respond to the vibrations of the Christ. Ja vastaa Kristuksen värähtelyihin. And as a group, let us say, ryhmänä sanokaamme, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And welcome his presence. Toivotan hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. You may now take your bread and liquid. Voit ottaa nyt tuon maljan ja leivän and bless them ja siunata ne. While they were eating, he took a loaf of bread and after blessing it, he broke it, gave it to them and said, take, this is my body. Aterian aikana hän otti leivän, siunasi ja mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa, tämä on minun ruumiini. And now we will go into our own private communion ritual. Ja nyt menemme omaan yksilökohtaiseen rituaaliin, ehtoollisrituaaliin. In your own rhythm. Take the bread and then when you are ready, say, this is the body of the Christ given for the sake of mine. Ja kun olet omassa rytmissäsi tullut siihen kohtaan, että otat leivän, sano, tämä on Kristuksen ruumis minun puolestani annettu. Then we can have our own private moment. Ja nyt meillä on jokaisella oma yksilökohtainen hetki tähän rituaaliin.
Then he took a cup, and after giving thanks, he gave it to them. Sitten hän otti maljan, kiitti Jumalaa ja antoi heille. And all of them drank from it, ja kaikki joivat siitä. He said to them, "This is my blood of the covenant, which is poured out for many." Ja hän sanoi, "Tämä on minun vereni, liiton veri, joka vuodatetaan kaikkien puolesta." And now we will have our own private moment. And when you take your chalice, you say, "This is the blood of the Christ, poured forth for the sake of mine." Ja kun otatte maljan, sanotte, "Tämä on Kristuksen veri, minun puolestani vuodatettu." And let us have now the private moment. Ja nyt yksityinen hetki. Truly, I tell you, I will never again drink of the fruit of the wine until that day when I drink it new in the kingdom of God. Totisesti, minä en enää maista viiniköönnyksen antia ennen kuin sinä päivänä, jona juon uutta viiniä Jumalan valtakunnassa. That is what Christ said to his disciples. Tämä oli se, mitä hän sanoi oppilailleen. And supper being ended, the devil having now put into the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him. He olivat kokoontuneet aterialle, ja paholainen oli jo pannut Juudaksen, Simon Iskariotin pojan, sydämeen ajatuksen, että hän kavaltaisi Jeesuksen. Jesus, knowing that the Father had given all things into his hands, Jeesus tiesi, että Isä oli antanut kaiken hänen valtaansa, and that he was come from God and went to God, ja että hän oli tullut Jumalan luota ja oli nyt palaamassa hänen luokseen.
He riseth from supper and laid aside his garments. Niinpä hän nousi aterialta, riisui viittansa, and took a towel and girded himself, ja kietoi vyötäisilleen pellavan liinan. Now we are going on this mystery. Me jatkamme tätä mysteeriä. Now when we are reading these words from the gospel, place yourself to be the disciple. And what Christ is doing for you. Nyt elävässä mielikuvassasi, kun luemme evankeliumia, aseta itsesi oppilaiden joukkoon ja ajattele, kuvittele, että se mitä Kristus tekee, hän tekee sinulle. After that he poureth water into a basin. Sitten hän kaatoi vettä pesuastiaan. And began to wash the disciples' feet, ja alkoi pesemään opetuslasten jalkoja, and to wipe them, ja kuivasi ne, and with the towel wherewith he was girded, vyötäisillään olevalla liinalla. We can imagine how we are gathered. Voimme nähdä, kuinka olemme kokoontuneet. And how the Christ is washing our feet. Ja kuinka Kristus pesee jalkamme. Thank you.
Then cometh he to Simon Peter, ja niin hän tuli Simon Pietarin kohdalle. And Peter said unto him, ja tämä sanoi, Lord, dost thou wash my feet? Herra, sinäkö peset minun jalkani? He answered and said unto him, hän vastasi Pietarille, What I do thou knowest not now. Se mitä teen nyt, sinä et vielä käsitä. But thou shalt know hereafter. Mutta myöhemmin sinä tulet ymmärtämään. Peter said unto him, mutta Pietari sanoi hänelle, Thou shalt never wash my feet. Sinä et ikinä saa pestä minun jalkojani. Jesus answered him. Jeesus vastasi. If I wash thee not, thou hast no part with me. Jos minä en pese sinua, ei sinulla ole sijaa minun luonani. Here, the Christ is revealing something utmost important. Tässä Kristus paljastaa jotakin erityisen tärkeää. Contemplate this. His answer. If I wash thee not, thou hast no part with me. Pohdin näitä sanoja. Jos minä en pese sinua, ei sinulla ole sijaa minun luonani. Then Simon Peter said unto him, Silloin Pietari vastasi, O Lord, not my feet only, but also my hands and my head. Herra, ei vain jalkojani, vaan pese myös käteni ja pääni. Jesus saith to him, He that is washed needeth not save to wash his feet. Tähän Jeesus vastasi, Se joka on kylpenyt, ei tarvitse pesua, hän on jo puhdas. But is clean every whit. Te olette puhtaita, and ye are clean, but not all. Ette kuitenkaan kaikki. For he knew who should betray him. Sillä hän tiesi, kuka hänet kavaltaisi. Therefore, said he, ja siksi hän sanoi, Ye are not all clean. Te ette kaikki ole puhtaita.
So after he had washed their feet and had taken his garments, pestyen heidän jalkansa, hän puki viitan ylleen and was set down again. Ja istui taas aterialle. He said unto them, know ye what I have done to you? Hän sanoi heille, ymmärrättekö te, mitä teille tein? I speak not of you all. Minä en sano tätä teistä kaikista. I know whom I have chosen. Tiedän kyllä, ketkä olen valinnut. But that the scripture may be fulfilled, mutta että kirjoituksen sana tulisi toteen. He that eateth bread with me hath lifted up his heel against me. Ystäväni, joka syö minun pöydässäni, kääntyy minua vastaan. Now I tell you before it come, that when it is come to pass, ye may believe that I am he. Minä sanon tämän teille jo nyt, ennen kuin ennustus toteutuu, jotta sen toteutuessa uskoisitte, että minä olen se, joka olen. Verily, verily, I say unto you, totisesti, totisesti, sanon teille, he that receiveth, whomsoever I send, receiveth me. Joka ottaa vastaan sen, jonka minä lähetän, ottaa vastaan minut. And he that receiveth me, receiveth him that sent me. Ja joka ottaa minut vastaan, ottaa vastaan sen, joka on minut lähettänyt.
May the blessings of the holy ones pour through the group of the worlds. Vuodattukoon suurten ylevien siunaus maailmojen ylle ryhmän kautta. Let us send our blessings to all of those crisis points, places. Lähettäkäämme myös siunauksemme kaikille niille kriisikohdille ja kriisipaikoille. May the spirit of Easter reach every single one on our little earth. Ja saavuttakoon jokainen pääsiäisen hengen tällä meillä, meidän pienellä pallollamme. The joy of resurrection. Riemun, joka tulee ylösnousemuksesta. From the presence of the living Christ, elämän Kristuksen läsnäolosta. So, dearest friends, we will end here. Rakkaat ystävät, lopettelemme tähän. And then tomorrow we will continue our mystery week. Huomenna jatkamme tätä mysteeriviikkoa. We have at the same time the Good Friday meditation. Ja sitten huomenna on pitkän perjantain mietiskely. So very, very blessed time all the Easter. Ja oikein siunattua pääsiäisen aikaa kaikille. Lots of love and deep gratitude to all of you. Paljon rakkautta ja syvä kiitos kaikille.